Ei tästä tule yhtään mitään. Se lyhyt ja lihava on taas ihan kännissä. Voi, te olette niin uusi mies. Ette te tunne juttua. Sörselson ei ole varsinaisesti kännissä. On se. Ja ihan karmeessa. Kuulkaas nyt, ei se ole kännissä. Sillä on semmoinen tauti, hermot ristissä. Kun se näyttää olevan ihan selvä, niin se on kännissä, ja kun se ryyppää, niin se selviää. Ai selviää? Niin. Ei pidä paikkaansa. Se on litkinyt koko aamu ja tulee vaan enemmän ja enemmän känniin. No voi. Nyt sillä on tavallista pahempi kohtaus. Pitääpä hankkia kunnon lasti viinaa. Se saa nimittäin sitä 2 markkaa pullo sairausvakuutusportilla. Hei! Mitä sä teit siellä? No ensinnäkin, nämä autot on aika yksitoikkoisia ja näissä väreissä ei ole mitään mielikuvitusta. Mutta minullapa on. Voi rähmä. No tää nyt oli taas viimeinen pisara sinun tautinkuvassa. Tulkaas tänne. Kumpi? Se lyhyt ja lihava. Se taisi nähdä, se kun tuo lyhyttä ja lihavaa alahan mennä. Miten niin minä? Miten niin sinä? No hyvänen aika on kai... Miten niin just minä? Minä en ole lyhyt. Enkä minä ole lihava. Ymmärrän, hyvä mies, että... Painan nyt mieleen, että minä en ole lyhyt enkä lihava. Aha. Minä olen keskimittainen ja sopusuhtainen. Aha. Tuleeko se lyhyt ja lihava sieltä vai ei? Ja mitä se poju täällä parkuu? No teitä. Että semmoista lyhyttä ja lihavaa vai? Niin. Ja missäs täällä semmonen olis? Siinähän se varsinainen pullukka seisoo. Minä en ole lyhyt ja lihava. Tuliko selväksi? Ei. Tästä nyt tullut leikki kaukana. Olenko minä lyhyt ja lihava? Ja jos olen vieläkin, niin tempastahan puukko esiin ja kysytään uudestaan. Otetaan nyt ihan rauhallisesti. Toistakaa. Te olette keskimittainen ja sopusuhtainen. Että mitä? Minä sanoin, että toistakaa se. Te olette keskimittainen ja Huutakaa kovempaa niin, että kuuluu. No te olette keskimittainen ja sopusuhtainen! No niin. Täältä tulee nyt sitten lopullisesti keskimittainen ja sopusuhtainen mies. Tuliko selväksi? Täytyy sanoa, että sinä olet kyllä harvinaisen aggressiivinen. Äitis oli aggressiivinen, kun sinut sai. Onks tää rötkölö jo kunnossa? Just valmistunut. Kokeillaanpas. Kunnossa tuntuu olevan.